Okei, jatsi. Oh yeah! Siitä on jo kauan aikaa, kun olin vanhassa alossa. Jotta voisikohan minäkin päästä teidän kanssa siihen uuteen aaltoon. Lupaan etten ärsytä, pysyn takalla, jos pääsen uuteen aaltoon. Minkälainen käytön teillä on, jos haluan siihen uuteen aaltoon? Mitä se vaatii? Uuteen aaltoon. Hei, mäkin pidän toista, mistä pidätte siellä uudessa aallossa? Viedetään homma kuuhun tällä uudella aallolla. Osaan kyllä nauraa, vaikin ymmärrä, jos pääsen uuteen aaltoon. Mä tuun kyllä hengää tiistaisin, jos siellä on uusi aalto. Mitä se vaatii? Uuteen aaltoon. Sujahda takahuoneeseen helposti kanssani uuteen aaltoon. Nyt loppusanat, mut mä haluan siitä uuteen aaltoon. Kirjoitetaan jotain yhdessä, mä lupaan uudessa aallossa. Tuu mun viereen istuu sohvalle uuteen aaltoon. Mitä se vaatii? Uuteen aaltoon. Mitä se vaatii? Uuteen aaltoon. Please älkää antako tippuu mun takas vanhaan aaltoon. Se on ihan hyvä. Se meni tosi